Tänään mä haluan kertoa teille tässä videossa, miten lehdistötilaisuus järjestettiin Savonlinnassa. Me ajettiin sinne 4,5 tuntia, meillä oli tiedottaja mukana, meillä oli videokuvaaja mukana, me tehtiin videoita. Me saatiin lehdissä se läpi, se oli Helsingin Sanomissa, se oli kaikissa paikallislehdissä. Me pantiin someviestiä, siellä oli iso tapahtuma, siellä kokoomuslainen ja keskustalainen lähti Liike Nytin riveihin ja perusti Liike Nyt paikallisyhdistyksen, jolla ne lähtee kuntavaaleihin. Näitä meillä on tällä hetkellä 20 kappaletta ja lisää tulee ensi viikolla taas. Eli Liike Nyt leviää ympäri Suomea ja tämä oli loistava tilaisuus ja juttu meille. Siitä, että Savonlinna on saatu paikallisyhdistys. Kuntavaaleja ajatellen, niin 20. paikallisyhdistys. Meillä on satoja ehdokkaita ympäri Suomea jo. Meillä on varmaan Suomessa ensimmäinen tämmöinen appi, joka on tehty siksi, että ihmisten on helppo olla mukana vaikuttamassa. Ja niin kuin Väli sanoi, niin tänään pidettiin, se on varmasti historiallinen kokous täällä. Perustettiin Liike Nyt Savonlinna ry ja ehkä on hyvä tässä kertoa, että ketkä on nyt mukana ollut perustamassa ja ketkä on nyt tämän paikallisyhdistyksen hallituksen jäseniä. Ne on tänään tässä valittu ja ruvetaan sitten rakentamaan teemoja kohti kuntavaaleja ja kuntavaalikampanjaa. Eli itse sain nyt sen luottamuksen toimia tämän yhdistyksen puheenjohtajana. Savonlinna ollaan tyhjentämässä kokonaan. Opettajakoulutus tyhjennettiin ja nyt otettiin sairaala ja sitten otetaan poliisilaitos ja palokunta ja täältä viedään kaikki. Mitä sä haluaisit tehdä Savonlinnaan? No ensinnäkin täällä pitää saada savonlinnalaiset liikkeelle. Me halutaan kuulla savonlinnalaisia ja aktivoida ihmiset mukaan tähän päätöksentekoon. Kuunnellaan, mitä täällä tarvitaan ja meidän tehtävä on sitten viedä sitä eteenpäin. Mikä on Liike Nyt Savonlinnan tavoite? No nimenomaan juuri tämä äsken mainittu, se on aivan ykköstavoite, että me saadaan ihmiset aktivoitua täällä ja me kuunnellaan aidosti savonlinnalaisia isoissa kysymyksissä ja ollaan mukana kehittämässä savonlinnalaisten kautta tätä meidän omaa kaupunkia. Ja siihen te tarvitte mitä? Ehdokkaita, eikö niin? Kyllä. Paljon ehdokkaita ja paljon ääniä. Kyllä, ja erilaisista ammattitaustoista, erilaisia eri ikäisiä ihmisiä. Me todella toivotaan, olkaa aktiivisia ja ottakaa meihin yhteyttä. Hyvä, näillä jatketaan. Sanna Metsälä. Ja missä puolueessa olet ollut ennen? Mä oon ollut keskustassa ennen. Ja istut kaupunginhallituksessa? Kaupunginhallituksessa ja valtuustossa, kyllä. Joo, ja miksi lähdit keskustasta? No tuli sellaisia näkemyseroja ja katsoin, että en voi enää olla sitten keskustan jäsen ja savonlinnalaisen valtuustoryhmän jäsen. Okei, ja miksi lähdit Liike Nyt, joka tänään perusti? No tietenkin täytyy selvittää vaihtoehtoja ja Liike Nytissä mua kiehtoo se, että siinä otetaan haltuun tämmöinen uudenlainen tapa tehdä politiikkaa nimenomaan viestinnän, vuorovaikutuksen ja teknologian keinoin. Ja kun mä oon oppimisteknologiakouluttaja, niin nämä uudet mahdollisuudet kiinnostaa. Okei, ja mitkä on sun tavoitteet nyt sitten? No tavoitteena on tietenkin, että Liike Nytissä saadaan tehtyä tänne sellainen Liike Savonlinna, eli vahvasti savonlinnalaisia kuunteleva liike. Hyvä, kiitos. Kiitos. Tänään ollaan oltu Savonlinnassa ja perustettu Liike Nyt Savonlinna, joka on iso juttu Savonlinnassa, koska meillä on Savonlinnan kokoomuksen entinen puheenjohtaja, meillä on keskustan kaupunginvaltuutettu ja monta hyvää ehdokasta ollaan nyt jo nimetty tähän heti, kun perustettiin tämä yhdistys. Ja lisää tulee kauheita yllätyksiä tulevaisuudessa. Nyt Liike Nyt leviää ympäri Suomea. Tämä oli 20. paikallisyhdistys, mikä perustettiin ja lisää tulee joka viikko. Ja me valmistaudutaan kuntavaaleihin ja sä voisit olla mukana kuntavaaliehdokkaana. Ota yhteyttä vaikka muhun. Soita vaikka mulle, niin jutellaan asiasta. Se voi olla kiinnostava juttu olla kuntavaaleissa mukana. Näin tästä mennään eteenpäin ja kohta lähdetään takaisin Helsinkiin päin. Hyvä, kiitos.
Maastotilaisuuden järjestäminen, niin kuin te näitte tästä videosta, on vähän erilaista Savonlinnassa kuin Helsingissä. Täällä on enemmän tiedotusvälineitä, mutta siellä ne tiedotusvälineet, jotka on paikalla, on yhtä tärkeitä ja niitä pitää palvella ja niille pitää antaa lehdistötiedotteita ja ne tekee itse kuvat, mutta hyvä tilaisuus oli meidän kannalta ja Liike Nyt sai taas uuden jalan sijaan Suomeen, eli Savonlinnaan.